No niin, nyt ollaan ulkona sitten katsomassa, mitä täällä näyttää täällä suljetun Uudenmaan sisällä. Tässä on kehä ykkönen ja täällä menee autoja mun mielestä normaalisti vähän tähän aikaan, kun lauantaina on kello kohta 6. Tuossa on muuten Veikkauksen pääkonttori, jos voittaa rahas lotosta, niin tuolta pitää rahat käydä hakea. No niin, tässä on Pohjois-Aakan kirjasto. Mitä täällä lukee? No se on suljettu. Että tämmönen tilanne on täällä. No niin. Nyt ollaan Pohjois-Aakan asemalla ja nyt tulee juna. Mennäänpä käymään keskustassa katsomassa, miltä siellä näyttää. Saavumme Helsingin päärautatieasemalle. We will arrive in the Helsinki Central Railway Station. No niin, täällä on busseja, mutta ei paljon matkustajia missään. No niin, nyt ollaan asemahallissa ja kello on 6. Kello 18 ja täällä on näin tyhjää. No niin, nyt ollaan asematunnelissa ja täälläkin on ihan hiljasta ja McDonald's on kiinni. Tuolla R-kin. Hesestä saa vissiin mukaan. Tänne on näköjään tuotu tämmösiä varoituskylttejä valmiiksi, että rupeeko ne täällä kaupungin sisällä sulkee paikkoja. Täällä on kato kyltit valmiina. Täällä on vähän ihmisiä. No niin, siinä menee raitiovaunu Olympiaterminaaliin, mutta Ruotsin laivat ei kulje. Näköjään siinä on etuovi otettu pois käytöstä. No niin, tässä on sitten eduskuntatalo. Ne oli muuten tänään lauantaina poikkeuksellisesti töissä tuolla. Ajatelkaa, kansanedustajat joutuu mennä lauantaina töihin, kun niillä on muutenkin sille, että menee tiistaista perjantaihin töihin. Mutta kuulemma nyt kun on korona, niin ne on vain ostaan keskiviikosta perjantaihin. No niin, siinä on Marsakka Mannerheimi sitten. Se jaksaa ratsastaa täällä edelleenkin huolimatta. Ja tuossa takana on Kiasma ja sekin on muuten kiinni. Täällä ei oikein mitään elämää nyt. No niin, siinä olisi Joensuun juna, mutta nyt ei kuule pääse minä sinne kyytiin. Varmaan heittää mut heti ulos, jos mä menisin ovesta sisään, vaikka olisi lippu. No niin, täällä on sitten lähteviä junien tauluja. Täällä lukee, että lentoaseman rautatieasema on toistaiseksi suljettu. Airport train station is closed until further notice. Jaahas, miten sinne sitten pääsee? Pitää edelliseltä asemalta kävellä. Sieltä kaikki... Vai meneekö siellä joku poikkeusyhteys varmaan? Tää on hyvä, kun täällä ei saa ajaa polkupyörällä, mutta pyörällä saa taluttaa. Ei koki kätevä kieltä. Täällä on näitä uusia roskiksia. Jos sulla on panttipullo, niin heittää sen tonne. Niin ei tarvitse tuolta jonkun ruveta kaivaa, jos ei jaksa itse käydä palauttaa, jos on kätevä. No niin, tuolla on toi keskustakirjasto Oodi. Tuossa on sanomatalo ja eduskuntatalo. Ja toi on jännä yksityiskohta on toi, että tuolla Oodissa liehuu kaupungin lippu ja sitten EU-lippu. Semmonen. Ja nyt lähdetään junalla tästä himaa neljän seinän sisälle takaa, kun ei täällä ole mitään tekemistä.
No niin, täältä löytyykin kuule tämmönen paikka, kun kuntosali on kiinni, niin täällä löytyykin ulkoa tämmönen, missä voi kuntoilla. Jos toi lähtee vieläkään, no ei mä saa sitä. Nyt kun vasemmalla nousee. Johan täällä ollaan lenkkipolulla ja täällä ei ole ketään muita kuin minä. Täällä on ainakin turvaväliä nyt. No niin, täältä löytyy tämmönen paikka kans. Tääkin varmaan lyödään lukkoon, kun tästäkin on. Tai tässä kokeilee. Onko hyvä tasapaino? Nää heiluu nää. Tadaa.